vaan tässä. Tässä näin. Noniin. Noniin. Hyvää aamupäivää kullekin. Muutama liike Helsingin kisahallista viikon treenivinkiksi taas jälleen kerta. Iianin kanssa ollaan täällä. Tänään tehdään pari kyykkyversioa ja tuolilla. Tuolilta seisaltaa, miten vaan voi tehdä taas. Nämä on sellaisia liikkeitä, jotka voi tehdä hotellissa, kotona, työpaikalla, missä vaan. Eli muutama liike, pari kyykkyä ja aurinkotuoliasennosta muutama liike. Tänään ei rönsyillä liikkeiden määrällä, vaan keskitytään siihen keskivartalon pitoon ja asennon puhtauteen. Eli me aloitellaan saman tien. Otetaan ensimmäiseksi lämmittelynä pieni kyykky. 1,5 hartian mitta asento, jalat erät 4-5. Ja laita kädet vaikka näin selkä suorassa, eli lantio ei keiku liikaa. Ja mennään niin sanottuun rumokyykky, ota pikkusen leveämpi asento. Siitä lähtee rauhallisesti alas ja sieltä puhauksella ylös. Eli pidetään huoli, että polvet ei mene, lähde paina vähän polvia sisään. Ainakaan tänne sisäänpäin lähde piittaamaan, eli pidetään koko ajan huolta, että polvet on kenkien päällä. Kenkien päällä ja keskivarkana on tiukkana, kun ollaan ylös puhalluksella vielä vatsaan sisään vetää. Hartiat ollaan rennot, kädet voi olla muussakin asennossa vaikka edessäkin, mutta tässä nyt me nähdään, kun nämä on edestä, niin nähdään näitä, että pysyy suorana. Ja jos käännet tekee sivuttain muutaman kylki edellä, niin tässä ei ole nyt tarkoitus tehdä niin sanottua ihan syvä kyykkyä, vaan säilytetään seisoma-asennon luonnollinen notko selässä. Ja huomaa, että täällä on hartiat rentona, ei tarvi jännittää. Ihan nätti liike. En suosittele, että ne ylittää myöskin kengän kärkeen. Tästäkin ollaan monta tuhatta eri mieltä. Eli kyykkyhän on liikkeenä semmoinen, josta keskustellaan eniten ympäriinsä kaikilla maailman foorumeilla. Mutta itse sanon sua, tykkään siitä, että polvet ei taitu yli eikä ali kengän leveydessä, eikä me myös pituussuunnassa tulta eikä toiseen ylitä kenkään. Rento hartiassa. Rauhallinen liike ja yleensä kaikissa ylösalasliikkeissä tekee sitten niitä käsillä tai jaloilla, niin vauhti olisi sama. Jos mennään 3 sekuntia alas, tullaan 3 sekunnin ylös, ei tapahdu se, että alas mennään vauhdilla ylös hitaasti, vaan se rytmi olisi jatkuva yhden samanlainen suorituksesta toiseen. Tätäkin liikettä kun tekee 3 kertaa 10-15 puolen minuutin tauolla, niin tietää tehneensä. Hyvä, ravistella vähän. Eli tässä on tämmöinen pieni alustava sumokyykky, saadaan vähän polvet lämpöiseksi näin edespäin. Seuraava otetaan tuo tuoli, koska tehdään tuoli edessä. Siihen tarkistetaan vielä vähän tuolin kulmaa. Elikkä se kädet ylös. Eli nostetaan kädet ylös, laitetaan peukalot vastakkain. Reilu hartian mittainen asento. Noin. Ja tämä selän kulma säilyy taas ideaalina. Ja ideaalisesti, että käydään tiputtamassa, koskettamassa takapuolella tuosta asennosta. Ja samat lainalaisuudet polvissa. Ei piippaile, ei tule yli. Käydään koskettaa takapuolella ja tullaan ylös. Ihan rauhassa. Näin. Tämä tuoli on hyvä apuväline. Sillä saa varmuutta, jos on tasapainoja, varsinkin tiukkuuksia. Niin se antaa vähän henkistä ja fyysistä tukea tälle suorittamiselle. Kyykyt on hyviä liikkeitä liikkuvuuden vahvistamiseen, kaikkien nivelkohtien vahvistamiseen ja liikkuvuuden lisäämiseksi. Mutta on aina hyvä aloittaa varovasti, ettei lähde ainakaan tekemään isoilla painoilla. Hyvä ravistella hetki. Sitten ideahan tämän tuolin jälkeen on se, että sitä ei tarvita, vaan enää muutama vielä. Ja ilman tuolia. Sama lähtöasento, peukalot yhteen. Ja siitä. Nyt voit mennä niin alas kuin pääset. Mutta ei ole tarkoitus kuitenkaan, että polvet löytyy vastakkaiselta seinältä. Ja edelleen pidetään ne polvet siellä kenkien päällä. Pikkuhiljaa sieltä löytyy. Itse asiassa tämä on myös vatsalihasliike samalla. Jos otatte nyt puhalluksella ylös ja vatsa sisään sinne vielä, niin tämä on ylhäällä kivikovana. Tämä on yllättävän tehokas liike. Ja muutama vielä. Ja kaksi vielä.
Ja yksi vielä. Hyvä, kiitos. Ideahan olisi aikaa myöhemmin, se kyykyn syvyys meni semmoiselle tasolle, että jos menet sama asento, mutta olet kädet ihan rentona. Nyt menet istumaan niin alasti pääsi. Eli punainen kädet. Tiputa vaan takapuolelle, anna se lantiokin kääntyy eteen. Tässä venyy samalla alas. Tässä asennossakin viettäminen pari minuuttia päivässä. Katso keskipäivän uutiset telkkarista tai kuuntelee radiosta ja on tässä asennossa. Niin kummasti lisääntyy liikkuvuus, vahvistuu paikat ja näin edespäin. Aina kun ollaan kyykyssä, niin pidetään huoli, että ne kantapäät ei nouse ylös. Tehdään minkälaista kyykkyä tahansa, jollei toisin ole sitten neuvottu. Hyvä tuli ylös vaan. Eli pikkuhiljaa, jos 2 minuuttia tämän jälkeen ilman tuolia ja yritä päästä. Saat pitää nyt kädet joko tässä tai siellä ylhäällä, kunhan nyt haetaan sitä syvyyttä, mutta kuuntele niitä polvia. Kuten huomaatte, se 15 sekkaa, jotka oltiin alhaalla äsken kyykyssä pelkästään, niin toi meille jo liikkuvuutta lisää jo 10 senttiä sinne alaspäin. Niin pienistä se on kiinni, kun viittiin vaan tehdä, uhrata sen muutama minuutin päivätasolla. 2-3 kertaa viikossakin, niin jo kuukauden päästä liikkuvuus alaselle vaivat ynnä muut on huomattavasti pienemmän. Hyvä, kiitos. Mennään seuraaviin liikkeisiin. Itse asiassa tässä seuraavaksi tehdään tuolilta. Ja liike on, no, huono suomenkielinen käännös, aurinkotuoli. Katsotaan sen tuolikulman tässä. Aurinkotuoli. Ja siinä istutaan tuolin etureunalle. Esimerkiksi tämä voi tehdä myös lattiallakin, mutta se lyö yleensä painetta lonkapoukista, jos tätä ei ole koskaan tehnyt aikaisemmin. Aikaa meidän voi mennä lattialle. Tuo kengät eteenpäin, hartia leveyteen. Tuo vähän kapea. Hartia noin. Ja polle poukka. No, tuo noin. No, hyvä. Sitten mä laitan kädet tänne sivulle. Ihan pituutta talas. Nyt haetaan se pito ensin. Hyvä. Katse, selkä, kun se seisoisi suorana. Sitten lähdet kallistumaan. No. Kämmene ulospäin. Lapatuki. Kato tuonne lamppuun tuonne yläreunalle. No. Tässä 30 sekuntia vähentää. Huomatkaa. Keskivartalo tiukkana. Ei ole selkäpyörä napa eteen. No. Jos tärisee, silloin tämä toimii. Niin. Ja nenän kautta sisään, suun kautta ulos hengitys. Ja joka ulos hengityksellä, niin napa sisään taas eteensä. Kuten huomaatte, täällä rupeaa vapisee. Ei tarkoita, että mies on horkassa, vaan teen liiketeho. Hartiat rentona, pysyy vielä. Pysyy pitkänä, ihan kuin joku vetää hiuksista. Pieni kulma, yllä 4-5. Kuten huomaatte, täällä mies tärisee. Tässä tuli shaker tehtyä sanolla. 10 sekuntia, pysyy, työnnä napaa eteen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, napa 8, 9 ja 10. Kiitos. Kuten huomaatte, se selän pitäminen on rankkaa homma. Ja toi on hyvin yksinkertainen ja vahva liike, millä sitä voi tehdä. Hyvä. Samasta asennosta. Vartalon rotaatio. Eli jalat tuonne jalat tässä samalla tavalla. Eteen, just noin vähän kapemaan. Polle koukkuu vähemmän. Pyörätä olkapäät taakse. Taas kallistat sen ylävartalon. Napa eteen. Katse tuonne yläneleviikosella kattolista ja siitä sisähengityksellä sivulle ja puhalluksella keskellä hetki, puoli sekuntia pysyt siinä ja toinen puoli. Sisähengityksellä sivulla puhalluksella keskellä. Pääasia on se kuitenkin, että kun näitä tekee, että hengittää, ettei missään vaiheessa pidätä hengitystä. Lasketaan käsiä alemmas noin, ei jännity hartiat niin paljon. Vielä voit laskea vähän käsiä. Vartalon rotaatio pienessä kulmassa, että koko ajan pitäisi ajatella, että on mahdollisimman pitkä, ettei ylävartalo kallistu tai pyöristy tuon hartian seutuun. Pyörä napa eteen, just noin. Ja vielä. Ja 2 vielä. Napa eteen. Ja 1 vielä. Näin, kiitos. Hetki taukoa pakko antaa. Nämä käy, tästä ei ehkä huomaa, mutta noi käy keskivartaloon tosi hyvin. Ja idea on se, että hartioita ei myöskään saisi jännittää, että koko ajan olisi niin sanottu pitkä kaula. Eli samalla kun seisotte normaalisti, niin olkapää pysyy alhaalla.
Samasta asennosta otetaan vielä pari versio. Aletaan vielä. Eli tuodaan kädet tänne sivulle. Ja tämä vähän jo vaatii sitten jo enemmän. Siitä vuorokäsin puhalluksella käsi tuodaan tänne eteen. Tuohon noin. Sisähengitys takaisin ja toi. Asento on sama. Täällä putisee taas mukavasti. Ja käden liike mahdollistaa sen, että saatte ideaalin vatsan sisävedon, eli työnnätte kättä ja puhallatte, vedätte napaa sisään. Toimii aktivoista vatsan liikettä siellä, vatsan syviä lihaksia liikettä saa. Ja vielä. Ja näitäkin jos tekee sen 10-15 kolme kertaa taas tietää tehneensä. Nyt tehdään pelkillä käsillä, koska se selän asento on se tiukin juttu, että se täytyy pitää ehjänä. Mutta tuohon kun lisää vielä pienet käsipainot muutaman kiloset, niin tietää kyllä tehneensä. Tapaks vielä. Ja yksi. Hyvä, kiitos. Täällä on esillä. Otetaan tähän väliin, tehdään kohta samanlainen tuolla käsillä, mutta otetaan tähän se, että kädet tulee taas vastakkaisille olkapäille noille sormet, hauliksille tai olkapäille voi laittaa myös ristiinkin. Ja jalat, nyt voit itse asiassa jalat viedä pikkusen vaan eteenpäin. No vähän lähtää ylipäin. Hyvä, nyt se sieltä suoraksi. Pieni kallistus. Nyt ei tarvitse jalkoja vielä niin pitkälle, koska nyt tehdään jalan olennus. Ojennus se, ylähanta on tullut paikalla, polvi ylös ja päkiä työnnetään eteen pulauksen. Noin. Ja samppia alas. Ja voi tehdä esimerkiksi puoli minuuttia toista jalasta tai 15 toisella jalalla 15 toista. Tässä tämä yleensä on vikana se, että tuo selkä alasen lähtee pyöristämään. Sen jalan ei tarvitse mennä korkealle, mutta tämä vaatii liikkuvuutta. Ja taas, että jalat ojennetaan eteen, niin puhalletaan vedetään vatsassa, eli keskivarto lukittuu liikkeen ajaksi. Ja hartiat rentona pitkä kautta. Pieni polven nosto, jalan ojennus. Vaikeustasohan kasvaa, jos menee tuonne lattialta tekemään. Silloin yleensä, jos ei ole tehnyt, niin lompakoukistajat saattaa mennä tukkoon, niin sen takia mä suosittelen, että nämä tehdään suorita ensin. Harjoitellaan ja sitten aikaa myöden, kun tämä keskivartalo tukee sitä liikettä ja vahvistuu, niin lattialta missä vaan. Neljä vielä, niin lämpenee mies kunnolla. Ja kerta vielä. Älä kaksi vielä. Sen verran pystyy tekemään. Vatta pysyy. Täällä tutisee hienosina tunnen sormissa, niin että tämä teho, vaikka tämä nyt näyttää, että mies istuu tässä tuolilla ja heiluttelee varpaa. Hyvä, kiitos ravistelusta. Hyvä, pieni. Pari liikettä löytyy vielä. Hyvä. Nyt tehdään se sama uudestaan. Sama uudestaan, missä on ne kädet siellä sivulla. Ja ne kengän kärjet ylös. Ja tuo taas kenkiä vähän lähemmäs. Nyt se selkä suoraksi. Joo. Kenkä varmaan ylös. Noin. Hyvä. Mutta katsot on ylä 4-5, tuosta vähän eteenpäin. Ja molemmat kädet yhtä aikaa sinne eteen. Voi vähän laskea käsiä, niin olkapäät ei nouse. Eli äsken oli vuorokäsi, nyt molemmin käsi. Juuri näin. Koko aika. Selkä yhtä suoraan, kun seisoisi tässä paikallaan aina, kun tehdään istualta ja pienessä ylävartalon tuomassa. Semmoinen fiilis, että joku vetää korvista tai hiuksista ylöspäin, jos niitä hiuksia on. Ja näin edespäin. Tuosta. Tehdään kolme vielä näitä. Ja aurinkotuoli on yksi tämän liikkeen nimi. Erittäin tehokas liike. Kaiken pitää toimia oikein. Aikamäärä oppii tuntee oman kropan, niin tää on helpompi tehdä. Ravistella hetki. Yksi vielä tuli mieleen tässä tehdään happy hour liikkeenä. Elikkä, että sama asento kuin äsken kädet
Nyt siitä. Ristikkäin sama vartalon kulma kaikki. Eli ristikkäin, tämä vasen käsi tulee eteen, niin oikea jalka menee suoraan eteen. Nosta se polvikaan. Noin, ja oikein. Ja takas. Ja sitten toinen puoli. Eli polvi ylös ja käsi tulee. Ristikkäinen käsi ja jalka. Voi tehdä myös tietysti saman puolen käsi ja jalka. Mutta musta tuntuu ainakin omalta osaltani, niin tässä saa taas enemmän sitä vatsaa keskivartalon tukea. Huomat vähän ja tuppaa pikkusen lisähtää pian paita suorana. Noin. Joutuu pikkusen tekemään töitä. Mun ei tarvitse lyödä tänne kaksi sormea, niin täällä on ihan toisenlainen tutina kuin mulla murhaispesässä ravaaminen. Ja vielä muutama. Onpahan kaveri lämmis. Lämmin treeni. Niin. Ja muutama vielä. Kaksi jää. Täällä rupeaa tulla apuja huutoja pikkuhiljaa. Ja yksi jää. Ja kiitos. Ei ole helppoja, jos meinaa sen selän pitää. Kaikkihan me käsiä ja jalkoja osaa heittää, mutta jotta tuo ylävartalo pysyy samassa asennus, mitä normaalisti seisitte yleensä ruuvirissa tuon suorittamisen ajan, niin se on se työ siinä. Että keskivartalo tuki sitä tekemistä. Mennään sen verran takaisin vielä siihen ensimmäinen, että jos näitä nyt rupeaa tekemään ja tuntuu siltä, että se pakka niin sanotusti hajoaa sen suorittamisen aikana, niin aloittaa sillä staattisella pidolla vaan. Eli me tehdään se eka vielä, jotta jalko heitetään kädet tänne sivulle, vaikka kädet vaan alemmas. Näin. Jos lattialla tekee, niin kädet ei kosketa lattia. Niin tässä on tässä asennossa laskee sitten vaikka 30 sekuntia näin ja on vaan. Tämä on hyvä alku. Hartiat rentona, pitkä kaula. Ja aina ajatellaan, että korva, olkapää, korva niin kuin olkapää, lantio on samassa linjassa. Ja lapaluiden välissä olisi tuli niin kuin asti pidossa. Hyvässä. Ja jos tekee mitä tahansa näitä liikettä tässä puolilla, jos reidet jännittyy kauheasti, niin heilutelkaa vähän varpaita sun autossa kaasujarru, niin se vähän rentouttaa alussa. Että se paine ei saisi mennä pelkästään etureisille, vaan tänne keskivartalle. Se kestää tietysti omaa aikaa, että päästään tähän tekniikkaan sisään, mutta tässä pidossa se on hyvä opetella ja etsiä se turma vartalo tätä. Hei, nyt mun keskivartalo on lukittuna. Mulla onkin jalat ihan rennät ja kädet ihan löytyvät. Hyvä, kiitos. Tämmöistä tänään. Helppoja, no ei helppoja, mutta yksinkertaisia liikkeitä, jotka voi suorittaa missä vaan ja milloin vaan. Tuolia löytyy mistä vaan. Lattialla voi tehdä maassa, voi tehdä muistopenkillä. Ihan missä vaan, kotona, hotellissa, kuntosalilla, näin edestä. Näistä aurinkoliikkeitä alussa olevan tyyppejä, ne on hyviä semmoisia perusliikkeitä, joista molemmat tukee toisiaan. Aurinkotuoli tukee kyykkyä, kyykky puolesta, liikkuvuuden puolelta. Vaikeimpia tekniikoita jatkossa sitten, kun tehdään esimerkiksi aurinkotuolista tai muita kyykkyä näin. Aika monta liikettä tuli, vaikka olikin sama asento. Vaan idea siitä, että se ei lopu siihen. Samasta asennosta voi monta kertaa eri variaatioita. Mä aina yhdessä sanonkin, että käyttäkää mielikuvitusta. Kun rupeaa tulla sitoon keskivartaloon, niin voitte keksiä vaikka mitä omia. Itsekin teen tuossa 4-5 kulmasta esimerkiksi punteilla, pystyy soutua ja tämmöistä kaikkea. Tuo vartalo on tuollaisessa kulmassa ilman mitään tukea, vaan ihan samassa asennossa, että selkää vapaa. Hei, omasta puolestani kiitän. Tämä oli tämän viikon pieni treenivinkki. Kiitokset assistentille vielä hengissä. Niin me palataan taas viikon päästä viimeistä asiaa. Hyviä viikonloppuja.